Niin, tekoäly on tulossa tärkeäksi osaksi yhteiskuntaa ja ChatGPT on sitten yksi uutisoitu esimerkki. Ehkä mielenkiintoisinta on se, että mitä tapahtuu, kun näitä yhdistellään. Esimerkiksi Midjourney ja Neuralink. Kun ne laitetaan yhteen, niin se tarkoittaa sitä, että ihmisen muistot voidaan animoida tietokoneelle. Ja muistoja voidaan käyttää tietokantana. Viimeisin video, jonka mä katsoin, oli tällainen mielenkiintoinen siirto siitä, mitä ihminen näkee tietokoneelle. Eli silmiä käytetään live-striimaamiseen samalla tavalla kuin videokameraa. Ja tekoäly tulee sitten viemään monia työpaikkoja, kuten se on aina ennenkin ollut, että maatalous koneellistui aikanaan, ihmiset siirtyi muihin töihin, koneellistettiin vielä lisää ja ihmiset niin kuin aina luo ja löytää uusia töitä, joita tehdä. Ja tässä on jotain sellaista, mitä tietokoneet ja robotit ei kykene tekemään, vaikka salaisesti on hyvin edistyksellisillä versioilla yritetty. Että tämmöinen lankataide, niin se vaatii niin paljon luovuutta, että sitä ei robotit pysty tekemään. Olkoonkin niin, että edistykselliset robotit pystyy kopioimaan ja uudelleen tuottamaan, mutta sittenhän on kyseessä hyvin tyypillinen robottiongelma, eli ylituottaminen. Jos roboteista tulee oikein tehokkaita, niin silloinhan me kulutetaan ja saastutetaan tämä planeetta käyttökelvottomaksi. Se on kysymys siitä, mitä tehdään, ja rajoituksiahan aina löytyy. No, tämä tekoäly on yksi asia, mutta mitä sitten, kun se toimii myös toiseen suuntaan? Eli ihmisten muistoja ei ainoastaan siirretä tietokoneelle, vaan ne siirretään takaisin. Se on telepatia. Ja tällainen on jo olemassa, olkoonkin niin, että se on edelleen hyvin salaista, mutta monien käyttämää. Ja tarkoittaa esimerkiksi sitä, että kun työntekijä silmillään katsoo ja korvillaan kuulee jonkun ongelman, johon hänellä ei ole ratkaisua, niin se välitetään reaaliaikaisesti tietokoneelle ja tekoäly tuo telepaattisen vastauksen. Aika edistyksellistä. No, tämä johtaa sitten tietysti vielä suurempaan työttömyyteen. Ja ne, jotka on valmiiksi työttömiä, niin tulee yhdistymään niihin uusiin työttömiin. Ja siinä sitten aletaan poliitikoita kysymään, että mitkä on ratkaisut. Ja kun poliitikoille tuodaan tarpeeksi suuri paine, niin sillä nämä saadaan kyllä ratkaistua, että päästään parempaan tulevaisuuteen.